Bujakasha! Oho. Mikä se sellainen on? Missä me nyt ollaan? Me ollaan nytten 342 jakso ja olisi tarkoitus puhua kohtuuhintaisesta asumisesta. Onko tämä siis rahapodi kuitenkin? On. No mikä se on Bujakasha on? Mikä se olisi pitänyt olla? No vähän nyt. Tiedätkö, joskus pitää jollain tavalla vähän marinoida näitä jaksoja. Esimerkiksi voidaan heittää vaikka joku icebreakeri alkuun. Haluatko kuulla semmoisen? No anna pala. No katsotaan, saanko mä sut hymyilemään? Eli ei. Nyt on pikkujouluaika tulossa. Okei. Okay. Ja olisi 2 uutuustrinkkiä tarjolla. No. Näistä tulee iso hitti pikkujouluaikana. Okei. Okay. Ensimmäisen nimi on Kuiva Martin. Okei. Okay. Se on vähän muunnelma tämmöisestä tutummasta Martinista, mutta se on Kuiva Martin. Niin, ja se on niin kuiva martiini. Ja toinen on Kymppimiikka. Mutta jos puhutaan nyt tästä Kuiva Martinista, niin. Homma tapahtuu sillä tavalla, että kun baarimikot, nehän tietää kaikki uutuustrinkit. Kävelet siihen tiskille, lyöt kättä pöytään ja sanot, että haluan vetää kuivat. Sillä tavalla kovan ääneen. Niin. Ja voi olla, että se baarimikko katsoo sua, että okei, nyt mä tunnistan tämän kaverin. Joo. Ja jos ei se heti ymmärrä sitä, niin tehostat ja vielä kovempaa ääneen sitten. Joo. Ja sit sä saat sen juoman todennäköisesti. Kyllä. Tai röhönaurun. Joo, tai molemmat. Niin. Joo. Ja sitten taas, jos sä käydät siihen tiskille ja sanot, että pistäs lasiin Kymppimiikka, niin se ei tarkoita sitä, että mikä se juoma on, niin. vaan paljon sitä lorotetaan siihen lasiin. Niin. Et Suomessa saattaa olla joku sääntö, että maks 4 senttiä, jos on vähän semmoista tiukempaa sorttia. Just. Mutta Kymppimiikka tarkoittaa sitä, että sä iskät silmää sille baarimikolle, että pikkusen enemmän, että se sinne kohti sitä 10 senttiä sitten. Niin just. Ja sit sä valkkaat, että mitä kamaa sä haluat siihen. Niin. Pisangan bonnia. No vaikka niitä sitten. Joo. Eli näillä kohti pikkujouluaikaa. Okei. Okay. Mutta nyt me ollaan Rahapodissa, eli puhutaan rahasta. Ja tänään olisi aiheena kohtuuhintainen asuminen. Okei. Okay. Ja totta kai me halutaan ottaa esimerkiksi tämä meidän oma kotikunta Helsinki. No niin. Ja tästä onko se kaupunki kuitenkin? No, on se kaupunki jo. No joo, okei. Okay. Niin. Mutta on se, että tässä on ollut paljon mediassa pöhinää yhdellä kadulla sijaitsevan kämpän osalta. Ja se on Linnankatu 2. on tämmöinen Jugendlinna. Mm. Ja siellä on Hekan eli Helsingin kaupungin vuokra-asuntoyhtiön kohde. Ja tässä mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että Helsingin kaupungin vuokra-asuntoyhtiö valitsee sitten, ketä se laittaa sinne vuokralle tai päästää vuokralle. Niin just. Tänne Jugendlinnaan. Joo. Ja täällä Jugendlinnassa niin ne vuokrat neliöltä niin ne oli alle 14 €. Mm. Kun esimerkiksi vaikka jossain uusissa kohteissa ne on 20 €. Ja jossain vanhoissa kohteissa ne voi olla saman verran se 14 €, mutta ne vaan sijaitsee jossain aivan muualla kuin Katajanokan Prime-paikalla olevassa Jugendlinnassa. Niin, eli 104 kämppää maksaa alta 1 400 € kuussa tässä Hekan Helsingin kaupungin omistamassa Jugendlinnassa, ja markkinaehtoinen hinta on ehkä sellainen tuplat siitä tai jopa 3-kertainen hinta. Voisiko se olla niinkin paljon? Kyllä. Että ihan tämmöinen 1/3 hintaa lisää ei riittäisi. Siinä on vastapäätä asuntoja, jossa 104 kämpästä niin huudetaan niin kuin 4,5 tonnia. Noniin. Ja sitten tässä, miksi tämä nyt on tapetilla, niin esimerkiksi kaupunginvaltuutettu Otto Meri otti tämän esille, että hei, mitä ihmettä, miksi Hekalla on tämmöinen kohde? Niin, hänellä oli vissiin se twiitti. Joo. Twitterissä tai X:ssä tai mikä lie. Tuli hirveä shitstorm siitä. Niin, haloo siitä, että excuse me, sanotaan nyt, että stereotyyppisesti, että jos on vaikka 54 luukku siinä, niin se on noin pikkusen alta 7 hunttia se vuokra. Mm. Ja se on tonnin. Niin, no sanotaan näin, että mitä sä saisit 7 huntilla muualta päin Helsinkiin? No et niinku yhtään mitään. No sitten on tätä asiaa sitten haastateltiin ihmisille tuolla kadulla, että mitä sä oot mieltä, että mitä tälle pitäisi tehdä? No sitten on ihan äärilaidat, että joku sanoo, että hemmetti soiko, että tämä on kaupunkilaisten verorahojen väärinkäyttöä. Ja se kai oli se Otonkin pointti. Joo. Ja sitten toinen äärilaita, että hei, no totta kai, ettei tule tämmöistä segregaatiota, että vaan rikkaat asuu tuolla ja köyhät tuolla, niin pitää vähän sirotella ympäriinsä näitä porukkaa sitten. Että niinku, tiedätkö, puolesta ja toiseen. Kaikki asuu kaikkialla. Niin kaikki asuu kaikkialla. Joo. Mutta loppupeleissä niin
se on ihan jees. Mutta jos mietitään nyt Rahapodin lähtökulmasta tätä, ja lähtökulma on aika usein raha, Joo. niin onko tässä mitään järkeä, että pienelle porukalle subventoidaan, koska mä en tiedä löytäisikö se kaupunki vuokralaiset siihen Jugendlinnaan näillä hinnoilla, mitä sä kerroit, mutta ainahan on vaihtoehto, että kaupunki myy koko kohteen pois. Saa vaikka 10 000 neliö siitä. No vähintään. Niin. Ja se oli, sä tiedät sen kohteen, se on suurin piirtein prime paikalla, mitä Katajanoukalla vaan voi olla. No se on sikäli kivas paikka, että sä näet niin kuin ulos Aavalle merelle sieltä ylimmistä kerroksista Harmaajalle asti. Harmaaja on siis tällainen majakka, joka on Helsingin edustalla tosi kaukana. Ja se ei ole niin kuin ihan rannassa kiinni, koska siinä on myöskin Viking-terminaali, että aina välillä pitkin päivää, niin siellä on sellainen punainen paatti tiellä, että sä et näe sinne Harmaajalle asti, mutta aina illaksi niin lähtee veksi. Ja sitten sulla on niin kuin käytännössä ihan esteetön näkymä ulos Suomenlahdelle sieltä. Eli miettikää nyt sillä, että minimivuokralla sä voit olla kapteenilakki päässä. Jugendlinnassa. Hörppii siinä. 400 metriä presidentin linnasta. Joo, juoda kahvisia parvekkeella, katsoa sinne majakalle, auringonlaskua, kaikki. Kaikki on niin kuin paketissa ja me kaikki muut helsinkiläiset, me subventoidaan tätä iloa. Kyllä. Perutetaan vähän nauhaa. Otto Meri, kun tämän alkuperäisen twiitin laitto menemään, niin se logiikkahan on siis se, että jos Helsingin kaupunki omistaa jonkun rakennuksen ja vuokraa sieltä kämppiä, niin jos se vuokraa ne kämpät jollain muulla hinnalla kuin markkinahintaan, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että siihen syntyy vaihtoehtoiskustannus. Ja vaihtoehtoiskustannus määritteenä on siis se, että mikä on se kustannus niin kuin siitä, että tekisi toisin. Eli jos sulla on se 104 kämppä, ja nyt leikitään vaan, että tämä Helsingin kaupungin vuokrahinta tälle kyseiselle asunnolle per neliö oli se 13,58 euroa neliö, eli 1358 euroa 104 kämpästä. Joo. Niin jos nyt niin kuin helppouden vuoksi ajatellaan, että se on vaan tuplat siitä, se markkinahinta. Se on todennäköisesti 3-kertainen hinta, mutta se on tuplat siitä. Niin. Sanotaan, että se on niin kuin 3 tonnia se siitä 104 kämpästä siitä, jossa sulla on niin kuin esteetön merinäköala. Se vaihtoehtoiskustannus on sen erotus siitä niin kuin markkinahinnasta, kun sä vuokraat sen siihen, mihin hintaan sä itse asiassa vuokraat sen kämpän. Niin, tässä tapauksessa, jos olisi 3 tonnia, nyt se on niinku pikkusen vajaa 1 400, niin 600 joka kuukausi käytännössä. Helsingin kaupunki häviää rahaa. Se on ihan sama kuin pistäisi niitä seteleitä takkaan siellä kaupungintalolla, eikö niin? No se on sama asia. Tämä on niinku siis määritteenä, puhutaan vaihtoehtoiskustannuksesta. Eli kustannus siitä, että tehdään toisin, niin kuin siitä, että tehdään jotain markkinaehtoisesti versus se, mitä tehdään. Niin siinä on niinku välissä se kustannus, se vaihtoehtoiskustannus. Vaihtoehtoiskustannus on siis se, että jos tehdään optimaalisesti asioita ja tienataan mahdollisimman paljon versus se, mitä tehdään, niin se erotus näiden kahden välillä on se vaihtoehtoiskustannus. Ja tässä tapauksessa se on sitten se 1600 euroa neliö tässä kohteessa. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että se on rahaa, jota Helsingin kaupunki voisi saada, jos se laittaa sen markkinaehtoiseen vuokralle, ja kun se ei sitä tee, niin se käytännössä käänteisesti tarkoittaa sitä, että Helsingin kaupunki subventoi jotain asukasta 1600 eurolla joka kuukausi. Kyllä, ja mä veikkaan, että se vaihtuvuus näissä kohteissa ei ole kovin hyvä. No miksi olisi? Niin. Koska kuka hullu nyt tällaisesta kämpästä luopuisi. Ja tässä kohtaa itse asiassa otetaan pieni breikki. Tehdään tosi selväksi, että tässä Rahapodi ei nyt kritisoi niitä niin kuin, tyyppejä, jotka asuu näissä kämpissä, tuolla Linnankadulla tai jossain muuallakaan, Merisotilaan kadulla tai mikäli, mitä siellä oli muitakin Helsingin kaupungin omistavia kämppiä Katajanokalla tai muualla Helsingissä. Tehän olette niin kuin, siis ne fiksuimmat meistä kaikesta. Jos kaupungintalot soitetaan, että Martin, sä oot joskus laittanut tämän vuokra kaavakkeen tänne, että Linnankatu 2, että tervetuloa, että sieltä vapautui nyt luukku, niin lähtisit sä hippulat vinkuen sinne? No totta kai. Ja tässä niinku tavallaan se pointti on se, että
tässä Helsingin kaupunki siis subventoi näitä asukkaita 1 600 eurolla, siis 104 kämpän niin vuokraa ja 1 600 eurolla joka kuukausi. Se ei ole niin kuin kaupunkilaiset yleensä, vaan joku kaupunkilainen, joka on sinne päässyt. Ja tämä oli se Otto Meren kritiikki, että minkä takia Helsingin kaupunki harrastaa tällaista kohdistettua suunnitelmataloustyyppistä niin kuin subventointia joillekin ihmisille, eikä maksimoi sitä omaa kassavirtaansa niin, että helsinkiläiset voisivat sen sijasta maksaa vähemmän veroja. Mä keksittiin koska Helsingin kaupunki hän tarvitsee rahaa, että se pyörittää sitä omaa tekemistään. Ja sen se saa sillä, että se verottaa helsinkiläisiä. Ja jos se sitten toisaalta hoitaa ne muut bisneksensä niin kuin optimaalisesti, niin sehän tarkoittaa sitä, että silloin helsinkiläisten tarvitsisi maksaa vähemmän veroja, koska ne saa niin kuin täysmittaista markkinaehtoista tuloa näistä muista kämpistä. No mietipä sitä, että nyt kun tuli tämä sote-uudistus ja muuttui tämä kuntaverot, kun siitä lohkaistiin se sote-osuus kokonaan pois, niin Helsinki saa veroäyriä 5,36 senttiä 1 eurosta. Ja se tarkoittaa sitä, että keskimääräinen helsinkiläinen jonkun statsin mukaan tienasi 37 tonnia vuodessa, siitä se 5,36%, niin jäädään alle 2 tonnin. Eli käytännössä sä tarvit 12 helsinkiläistä vuodessa melkein subventoimaan omilla verotuloillaan sitä, että se yksi tyyppi saa asua siinä 104-isessä kämpässä siellä Katajanokalla. Et tässä menee tämmöinen pelisilmän käyttö, niin se on kyllä ollut aika sumena siinä vaiheessa, kun mä ymmärrän, että tämä on niin kuin pitkäaikainen juttu, että haluttu tehdä näin ja sekoittaa porukkaa ympäri Helsinkiä ja tämä on niin kuin lopputulos. Ja sitten siinä on vielä semmoinen juttu, että tämä Heka, muistaakseni omien sääntöjen puitteissa, ei pysty tekemään semmoisia muutoksia, että siirtäisi näitä haluttujen kohteiden, jotka on niin kuin markkinahinta karannut kauas siitä vuokratasosta, niin sitä vuokraa lähemmäs sitä markkinahintaa, vaan sun pitää ne vähän sen kohdekohtaisesti jotenkin niin kuin roti siinä että jos on niin kuin kauan aikaa sitten jo poistettu sen Jugendlinnan rakennuskustannukset, se oli joku 1900-luvun alusta taseesta, niin sen takia se on vaan tällä hetkellä se niin alhainen se vuokra. Joo. Ja sitten joku sitten ihmetteli, no miten sitten niin kuin Helsingin kaupunki perustelee tämän itselleen, tosiaan sä mainitsit sen segregaation, eli pienituloisten asunnot arvoalueella vähentävät segregaatiota, eli asuinalueiden eriytymistä esimerkiksi tulotason mukaan. No joo, mutta siis miten tämä siis oikeasti sitten menisi, että eikö se pitäisi niin kuin tietyllä tapaa ollakin näin? Ja siis toisaalta tietyillä asuinalueilla voi olla myöskin kovin eritasoista kämppää riippuen siitä, että onko ne isoja ja pieniä, onko ikkunat mihinkä suuntaan ja onko ne ylhäällä tai alhaalla. Eikö niin? Et kyllähän sä saat siitä jo niin kuin tehtyä niin kuin erihintaista kämppää, niin kuin jossain määrin erihintaista kämppää niin kuin samalle asuinalueelle. Ei sitä tarvitse lähteä subventoimaan. Mut jos palataan tähän logiikkaan, niin se siis tarkoittaa sitä, että Helsingin kaupunki on sitä mieltä, että vähätuloiset pitää saada asua Merinäköalalla myöskin Kaivopuistossa. No, tai Katajanokalla, tai Jätkäsaaressa, tai jossain. Tämähän on kommunismia. Helsingin kaupungissa, hallinnossa, niin. Kommunismia. No, tämähän on puhdasta Neuvostoliiton suunnitelman taloutta. Tämähän on nimenomaan sitä, kun keskitetysti halutaan määrätä ja ohjata sitä, että ketkä asuu missäkin. Ja sitten laitetaan vielä rahaa palaamaan tämän asian eteen. Ja se kysymys, se ongelma tässä koko kuviossa, niin se on niin kuin vähän se, että mä kysyn itseltäni, että minkä ihmeen takia mä maksan niin kuin saman verran yhtiövastiketta rapakunnossa olevaan taloyhtiöön, kun mä voisin asua niin kuin vuokralla. Ilman huolia. Niin. Ilman huolia. Joku korjaa ja remppaa ja aina kun joku ei toimi, jääkaappi vähän tökkii, niin mä soitan isännöitsijälle. Isännöitsijä, tulkaa tehkää tekemään jotain, korjatkaa tämä nopeasti nyt, ruuat sulaa. Miten tämä voi olla näin?
vertauksena, niin tämä on vähän niin kuin sen työpaikan kahvinjuoja, joka ei koskaan itse keitä sitä kahvia. Tiedättekö te, tunnetteko te sellaisen? Tunnetko sellaisen? Niin kuin, onko semmoisia? No, en tiedä, onko. Se paljastuu aina siinä vaiheessa, kun hei, voisit sä keittää kerrankin se kahvi? Sitten se paljastuu, että en mä osaa, mä en ole ikinä tehnyt sitä. Niin. Se on se, että sä tuut aamulla duuniin, sä laitat sen kahvin porisemaan, duunaat siellä, niin täytät vedet ja eihän tämä nyt hirveän hankalaa ole. Ja sitten laitat sen porisemaan, sä menet sun kustannuspisteelle, teet siellä, avaat sähköpostit, katsot noin, palaat sinne kahvinkeittäjälle ja joku on juonut pois kaikki kahvit. Ja sitten sä niin okei, no fine, että hei, no kiva kollegat sai. Mä keitän uuden padan tästä näin ja sitten sä saat hyvässä lykyssä nyt sitten kahvit itsellesi. Ei siinä mitään, mutta kun tätä jatkuu päivä toisensa jälkeen, viikko toisensa jälkeen, vuosi toisensa jälkeen, niin alkaahan se vähän kismittää, että siellä on aina joku, joka vetää välistä. Ja nyt pointti ei ole se tässä asuntovertauksessa, niin pointti ei tosiaankaan ole se, että tässä niin kuin otettaisiin kantaa niihin ihmisiin, jotka asuu ja on, niin kuin on fiksuina ihmisinä hakeutunut tällaisiin kohteisiin, saanut tuollaisen kämpän itselleen, että pääsee asumaan puoli-ilmaiseksi niin kuin, ja voi laittaa vaikka alivuokralaisen asumaan siihen tuplaan hintaan ja käärii siitä hillot ja lähtee Espanjaan asumaan. Kyllä, just näin. Että koska Helsingin kaupunki subventoi. Tässä niin kuin, mä jotenkin naivina tyyppinä olisin kuvitellut, että tämä niin kuin kommunismi, suunnitelmatalous on niin kuin nähty, se ei toimi. Se ongelma, miksi se ei toimi, niin se on se, että hinnanmuodostus on äärimmäisen monimutkainen asia, ja se paras, jolle vaikka ei täydellinen, niin on markkinaehtoinen hinta. Markkinaehtoinen hinta, jossa kaikki kustannukset on sisälletty sen palvelun tai tuotteen hintaan. Ja toisin sanoen myöskin esimerkiksi ympäristöhaitat. Eli nyt sitten, jos joku alkoi siellä niin kuin verisuoni pullistaa, että niin, mutta markkinatalous on, niin kuin aiheuttaa myöskin pahaa, niin totta, mutta siitä huolimatta, jos sisällytetään kaikki hinnat palvelun tai tuotteen, kaikki kustannukset palvelun tai tuotteen myyntihintaan, niin sitten se menee niin kuin about teralla oikein. Se suunnitelmatalous ei toimi. Tämä on niin kuin sellainen suo, että niin kuin tälle polulle kun lähdetään, niin paluuta ei ole. Mutta nyt me ollaan, hei, mitä mä näen tänne? Me ollaan semmoisessa tieristeyksessä, roadblock, että joko me oikeasti jatketaan sillä tavalla, että me laajennetaan tätä subventaatiomekanismia paljon isommalle joukolle, että se ei ole enää sen pienen valitun porukan tiedätkö, suklaarasia, mistä ne pääsee sitten niitä lottolappuja nostelemaan. Ne, jotka tienaa tarpeeksi vähän. Niin. Ja siis huomaa, että siis ne, jotka tienaa tarpeeksi vähän, ne pääsee tonne. Niin mä ajattelin sitä, että no miksen mä asus? Mulle tulee sellainen fiilis, no miksen mä saa asua tuolla? No sitten sanotaan, että no mä tienaan liikaa. No sehän hoituu. No mutta kuuntele, hei. Mä otan lopparit. Mä lopetan. Mulla ei ole nolla tuloa ja mulla on lapsia. Hei, tehkää jotain. Maksakaa mulle. Mutta minkä takia tämä on pelkästään niinku muutama asuntokohde, missä tätä hoidetaan. Niin. Yhtä lailla Helsingin kaupungilla voisi olla vaikka Rolls-Royce ja autoja, mitä se arpos helsinkiläisille ihan nimellistä korvausta vastaavaan. Että sä oot se valittu tyyppi, joka saa tämän auton sillä tavalla, että totta kai se auto maksaa miljoonia helsinkiläisille veronmaksajille, mutta mitä sitten? Että koska me halutaan nyt, että sä tienaat tarpeeksi vähän, niin sulle tarjotaan tällainen. Niin. Tai sitten toinen juttu, että siellä vaikka kaupungin hallituksessa tehdään tämmöisiä uusia työpaikkoja. Hallintojohtaja numero 5. Tiedätkö, että ei sun tarvitse tehdä siellä mitään kummosta, mutta kunnon liku juoksee. Tai sitten, että tuplataan liku joltakin tyypiltä. Arvotaan, että kenelle se voisi vaikka mennä sitten. Niin, miksi se on pelkästään asuminen? Miksi se voi olla liikenne? Miksi se voi olla työpaikat? Että tehdään tästä kaikki, että lähdetään niin kuin mopo oikeasti kunnolla keulimaan. Joo. Ja totta kai sitten näistä, niin kuin, mikä tämä nyt oli tämä johtajan niin kuin numero 5, niin sehän on niin kuin, totta kai siis palkintopaikka. Niin sitten niin kuin hyvä veli arpoo sulle, niin kuin, että sä jeesaat vähän niin kuin pormestaria jossain tiukassa tilanteessa, niin sitten hän antaa sulle tällaisen niin kuin palkintopaikan, työpaikan, jossa sä saat sen 200 tonnia niin kuin vuodessa liksaa ja sä saat asua tällaisessa heka-asunnossa niin kuin puoli-ilmaiseksi ja sulla on niin kuin
merinäköalat ja systeemit, ja sitten sulle teet jonkun muun hyvän jutun, niin sitten sä saat sen Rollsin, ja sä maksat siitä 25 € vuokraa kuussa, ja se on oma kuskikin, ja sitä paitsi sulla on niin kuin omat katujen käyttöajat, että sä pääset vaan, niin kuin, että se suljetaan se katu niin kuin muilta, jopa pyöräilijöiltä, niin että sä pääset niin kuin porhaltaa sillä Rollsilla tuosta niin kuin niin Helsingin kaupungin omistamaan lomakohteeseen jossain Porkkalanniemen kärjessä. Okei, mutta hei, kuuntele nyt vielä, että mä oon joskus nähnyt aikaisemminkin tässä, että kun sä kerran pääset kiinni johonkin kämppään, niin okei, sä voit tämmöisen, sä et ehkä voi suoraan sitä alivuokrata, sillä tavalla, että sä niinku muutat sieltä pois ja pistät se alivuokralla, että siinä vaiheessa kämppä ehkä lähtee, mutta sä voit sen tehdä varmaan niinku vähän hämärämmin. Sä oot niinku jäät kirjaille ja siellä asuu nyt joku muu. Ja toinen juttu, että jos on, että sä oikeasti sun pitäisi lähteä pois, että sulla ei ole mitään käyttöä, sä muutat ulkomaille, niin toinen vaihtoehto, että sä hivutat jonkun sukulaisen asumaan sinne. Niin. Hetkiseksi, te olette kahdestaan siellä. Ja joku tämmöinen järjestely on joskus ainakin mennyt läpi, että sitten se sukulaisesta tehdään se päävuokralainen ja sitten sä niinku feidaat itse siitä ulos ja se on niinku tullut käytännössä jonon ohi. Että älkää ihmetelkö, jos se jono ei liiku mihinkään. Kyllä ne tyypit tietää siinä talossa, mitä se homma toimii. Mutta koska tämä on rahapodi, meillä on nyt niitä vaihtoehtoja. Joo, mutta ennen kuin me mennään itse asiassa niihin vaihtoehtoihin, niin mä haluan vielä käsitellä tätä aihetta hieman lisää. No mitä sulle jäi käsittelemättä tästä? No siis, koska Helsingin kaupunki, mä ymmärrän siis tämän asian niin kuin kaupungin kannalta, että niin kuin periaatteessa niin siis se, että niin kuin, että on monenlaista aluetta ja perheellisillä, nuorilla perheillä on varaa niin, ja asua Helsingissä ja muuta tällaista. Nämähän on kaikki niin kuin jaloja tavoitteita. Siis niin kuin, totta kai se olisi niin kuin tosi kiva, että kaikilla on paikkansa Helsingissä. Kaikilla on mahdollisuus asua Helsingissä, kaupungissa, viihtyä täällä, kasvattaa perhettä, niin kuin käydä töissä, nauttia puistoista. No se tuli selväksi, joo. Näin. Ja tässä nyt sitten tässä pyrkimyksessä niin Helsingin kaupunki on sitten tehnyt tällaisen tutkimuksen tällaisesta niin kuin kohtuuhintaisen asumisen mittaristosta. Ja se on määritetty sillä tavalla, että kohtuuhintaiseksi asuminen on määritetty silloin, kun siihen kuluu enintään 40% asuntokunnan käytettävissä olevasta rahatulosta. Se on musta aika paljon loppupeleissä, että asuminen, mikä tämmöinen perushyödyke, niin. Että jos otetaan kaikki tulot, mitä vaan tulee, ja siitä 40%, eli melkein puolet lohkaistaan pois, niin se menee asumiseen. Ja se on määritelty kriteeriksi, kohtuuhintainen, se pitää olla sen alle. Niin sehän on ihan utopia. Siis meillä menee yli puolet asumiskustannuksia totta kai. Ja nyt sitten, kun meillä on siis säälikää nyt meitä, kun meillä menee yli puolet siitä meidän tulovirrasta menee niin kuin tähän asumiseen, niin nyt mihin mä menen, että Helsingin kaupunki maksaa mulle sitten sen, niin kuin korvaa mulle tämän erotuksen, että meilläkin on helppoa ja hyvä olla. Siis tällaisella logiikalla, niin siis eihän tämä niin kuin loppua näe. Tämähän on, siis niin kuin mä sanoin, tämä on puhdasta suunnitelmataloutta. Suunnitelmatalous on tuttu käsite Neuvostoliitosta, joka oli kommunistinen maa, jossa siis joku tällainen helkkari iso politbyro, jossa oli tuhansia ihmisiä duunissa, päätti, että mitä tehdään ja millä tavalla tehdään, missä tehdään, mitä siitä maksetaan ja tuloista ihan se ja sama. Se on sitä sitä kenkätehdas esimerkki, että missä joku suuressa viisaudessa määritti, että hei, että ne oli päässyt jo niin pitkälle, että täytyy olla kannustimet, että jengi tekee jotain. No hyvä on. Me sanotaan, että tavoitteena on, että tämä kenkätehdas tekee mahdollisimman monta kenkää ja sitten ne saa kannustimia. Et viime vuonna oli niin kuin 10 miljoonaa kenkään, niin jos te pääsette niin kuin 11 miljoonaa kenkään, niin sitten te saatte bonareita. Ja kukaan ei kertonut, tehdäänkö oikein vai vasemman jalakenkiä? Ei, niinpä tämä tehdas sitten teki niin kuin tolkuttoman läjän lasten vasemman jalan kenkiä ja ylitti tavoitteet ja sai mitalit päälle. Siis täysin hyödytöntä tekemistä. Onko sun mielestä samanlainen fiilis nyt Helsingin kaupungin tekemisessä tällä hetkellä? No valitettavasti kyllä. Mutta ei tämä nyt tällainen,
ei tämä vaan Helsinki. Tällaisia niin kuin piirteitä on, koska niin kuin nämä jalot tavoitteet, niin niillä pyritään niin kuin saamaan aikaiseksi niin kuin sinänsä ihan hyviä asioita. Tehdään tämäkin vielä selväksi. Pointtihan ei ole se, että tässä otetaan kantaa, kuka asuu missäkin, niin kuin ihmisinä. Että siis totta kai, niin kuin kaikki vaan sekaisin, niin kuin siis Helsinkihän on kaupunki, täällä asuu kaiken näköistä väkeä. Ei sillä ole mitään merkitystä. Ei se liity siihen. Mutta se ongelma on siinä, että kun asioista ei makseta markkinaehtoista hintaa ja jotkut hyötyy ja toiset ei, niin siinä syntyy tällainen yhteiskunnallinen epäreiluus, jota ei oikein pysty perustelemaan yhtään millään. Koska jos joku sanoo, että no joo, mutta kun sulla on niin helkkaristi liksaa, niin vitsi, että sä oot kitsas, kun sä et voi antaa niin kuin vähän armoa niille, joilla on vähemmän. No okei, lähdetään tälle polulle. Se on sitten niin, että joko mä käyn duunissa ja valitsen uran sillä tavalla, ei niin, että mä teen just sitä, mitä mä kaikista mieluiten haluaisin, vaan valitsen duunia niin, että mulla olisi mahdollisimman paljon tuloa, että mä voisin pitää huolta mun perheestä ja teen pitkiä päiviä ja yritän yhtä lailla olla niin kuin hyvä isä ja löytää aikaa siihen muuhunkin tekemiseen ja siinä sivussa vielä harrastaa ja näin. Joko näin, jolloin tämä yhtälö on aika tiukka, tai sitten mä lopetan sen yrittämisen, lopetan sen duunan. Hanskat tiskiin, että anti olla nyt. Hanskat tiskiin, koska mä voin aina valittaa jollekin, että antakaa mulle. Kato nyt, mulla on perhe tässä, kato. Sitten otetaan selfie, että siitä jossain resillisessä vaatteessa seistään jossain kadun kulmassa räntäsateessa ja sanoo, että Helsingin kaupunki ei välitä meistä. Uhriudutaan oikein perkeleesti ja sanotaan, että joku auttakaa nyt, että eihän tämä niin kuin nykyyhteiskunnassa voi olla näin. Ja sitten tämä toimii. Sitten Helsingin kaupunki toteaa, jumalauta, tosi paha PR-moka. Ja sitten sanoo, sieltä tulee pormestari Vartiainen mulle ja sanoo, että hei, että muuta tuohon Jugendlinnaan asumaan, että sä saat sen ylimmän kerroksen sieltä, jossa on se merinäköala, että otetaan pari kuvaa tällaisen pieneen PR-juttuun, niin tämä kämppä on teidän, että te saatte asua siellä tonnilla kuussa, jos teille varaa on, jos ei ole, niin sä saat asumistukea vielä lisäksi. Kelan taikaseinästä saa sitten Kelan taikaseinästä loput ja ruuatkin siihen päälle ja ruuan päälle juustoa. Käykö tällainen? No totta kai se käy. No kuka tahansa kättelisi tämän diiliin, eikö No niin? eikö kättelisi? No niin. No hyvä on. Sitten jos tämä on tätä, niin tekeekö täällä enää kukaan yhtään mitään Helsingissä? No. Ja se pointti on se, sitten kun kukaan ei enää tee Helsingissä yhtään mitään, koska jos kaupunki ei saa noita, niin miksi ne ei saa noita, tai minua, tai niin kuin sua. No. Kukaan ei tee enää sellaista niin kuin palkkatuloa, josta voisi ottaa mitään merkityksellistä niin kuin verotuloa kaupungille. Kaupungilla ei loppuu rahat, ja mitä sitten tehdään? Sitten levitellään käsiä ja pyydetään valtiota. Arvaa, kuka sitten kärsii. No ensisijaisesti kärsivät ne heikko-osaiset. Ne, joista alun perin piti pitää huolta. Mutta sä viittasit nyt siihen tutkimukseen kohtuuhintaisesta asumisesta, ja se on katsottu helsinkiläisten tulot, ja paljon jää sitten niin kuin nettona käteen ja suhteutettuna sen vuokra- ja omistusasumiseen, niin keskimääräisellä siinä tarkastelua henkilöllä, niin vain 20 postinumeroaluetta yli 80, mitä Helsingissä on, niin keskimääräisellä helsinkiläisellä oli mahdollisuus asua sillä tavalla, että asumiskustannukset ei mene yli sen 40%. Eli käänteisesti on kohtuutonta asua keskimääräisellä helsinkiläisellä niin kuin 3/4 alueella Helsingissä. Että siellä on muutama tämmöinen piste vaan. Ehkä ne on just semmoisia pisteitä, minne ei välttämättä haluaisi muuttaa, missä on vähän halvempaa sitten se vuokrat ja kämpän ostaminen ja kaikki tämän tyyppinen. Mutta eikö tämä niinku kerro sitä, että koko tämä asuntopolitiikka Helsingissä on mennyt ihan metsään? Siis se on lähtenyt lapasesta. Niin, se on lähtenyt lapasesta. Kaikki tietää, mistä on ehkä tultu tähän tilanteeseen. On ollut näitä vuokra-asuntoja, asumisoikeusasuntoja. Sitten Helsingillä oli tämmöinen oma järjestelmä nimeltä Hitas. Oliko se nyt 30 vuotta vai ylikin sen voimassa, millä sitten pyrittiin kontrolloimaan sitä, että mitä ne
se oli omistusasumista, mutta tämmöistä hintasäänneltyä omistusasumista. Eli yritettiin rakentaa halpaa paskaa ja sitten saadaan se hinta mahdollisimman alhaiselle tasolle, millä se voidaan myydä. Ei se ollut halpaa paskaa, ne oli tosi kivoja kämppejä. Joo, mutta sitten säästettiin, mistä säästettiin siinä. No joo, okei. Okay. Niin. Ja sitten ne alueetkin alun perin oli varmaan jotain, ne ei ehkä mennyt markkinaehtoisesti niin hyvin, niin sitten sinne rakennettiin. No Jätkäsaaren kupeessa kanavan vieressä ylikerros. No nykyisin on eri juttu. Tämä oli 90-luvulla. Silloin oli tuossa Ruoholahdessa oli kanavan vieressä ylinkerros, tällainen panorama-ikkuna. Siellä oli sellainen niin kuin 64-inen penthouse, jonka yksi äveriäs tällainen rahasuvun äiti järkkäsi omalle lapselleen. Joo, mutta idea on sekin, että se Ruoholahti siihen aikaan, kun ne ekat talot tuli, niin se oli ihan pelkkä jättömaata. Että tilanne on muuttunut siitä, että nykyisin sitten, että hei, okei, täälläkin löytyy noita hitaksia, niin kehitys kehittyy. Ja tämä oikeastaan perustuu siihen, että tänne pusketaan koko ajan lisää sitä kämppää, koska käytiin läpi sitä tulopuolta. Niin kaupungin tulopuoli ei oikeastaan ihan hirveästi koostu siitä, että kuinka paljon ne kaupunkilaiset tienaa, vaan ehkä enemmänkin siitä, että kaupunki omistaa sen maan ja sitä kautta useat nämä talot, varsinkin nämä hitakset, rakennetaan vuokratontille. Kaupunki saa siitä kasvavia tuloja koko aika. Mistä? Siis sen tontin vuokrasta. Ja koska se ei riipu tulotasosta. Joku sen aina maksaa sen tontin vuokran, jos siinä on talo. Eikö niin? No joo. Jos ei se ole ilmaista se asuminen. Niin. No, joku sen aina maksaa. Kaupungin näkövinkkelistä joku maksaa sen tontin vuokran, eikö näin? No juu. Et siihen kassaan se tulee. Se no niin kauan kuin me ollaan niin kuin nykymaailmassa, mutta jos me mennään tähän, että kaikki lopettaa tekemisen, niin sitten ei kukaan enää maksa. Mutta sitten tämä mekanismi vaatii sitä, että pakataan tänne Helsinkiin entistä enemmän porukkaa koko aika. Eli kun tiivistetään sitä rengasta sieltä niin kuin ympäriltä, niin se maan arvo kohoaa täällä, ainakin täällä lähempänä keskustaa. Sitä kautta kiinteistövero voi ropsauttaa kovemmin sieltä niistä kiinteistöistä ja siitä maasta. Ja tämä mekanismi on niin kuin ikuinen käytännössä. Joo. Siis tämähän on olettaen, että Helsingin kaupunki ei niin kuin periaatteessa kaupungista kaikki asunnot, joita Helsingin maanperältä löytyy. Eli ettei Helsingin ota ne kaikki haltuun ja alla jakamaan niitä niin kuin hyväveliverkostonsa asukkaille. Siis jos ei tämä mene niin kuin siihen, niin se on näin kuin sä sanot. Mä halusin vaan tehdä tämän eron tässä nyt silleen, että tämä on nyt joiltain osin, mutta jos tämä Helsingin kaupunki haluaa subventoida asumista Helsingissä, niin sille polulle kun mennään, niin loppu ei näy. Ja sillä polulla niin ei kukaan enää maksa mitään veroja, koska kaikki asuu ilmaiseksi. Se on se äärilaita tässä. Kyllä. Mutta sitten kun tässä pakataan porukkaa tänne, niin sitten tulee näitä lieveilmiöitä. Me ollaan puhuttu näistä kruunusilloista. Se ei nyt välttämättä sitä ihan miljardia maksa. Mutta loppupeleissä niin kuka tahansa, joka ottaa, sanotaan nyt, että se maksaa vaikka 500 miljoonaa. Ja Helsingin kaupungilla... No se on 350 miljoonaa. Ja sitten se koko projekti kaikkinensa niin on 800 miljoonaa. No, mutta se aiheutti sitä, että oli muita liikennejärjestöjä, mitä piti tehdä, piti varikot rakentaa, piti kalustohommata. Ei mennä siihen niin, mutta siis iso investointi joka tapauksessa. Kyllä. Ja sitten siellä tuolla Laajasalossa... Ja ihan Neuvostoliiton näköinen rakennus siinä, rakennelma tuossa tällaisen kulttuurihistoriallisen selän yli menevä, tällainen helvetin ruma pitkä silta, joka on niin kuin... Olisi vetänyt tussilla niin kuin näköalakenttään, niin kuin mustalla tussilla tällaisen mustan viivan yli niin kuin, tällaisen kansallisromanttisen näkymän yli. Niin, se on yhtä pitkä kuin se Raippoluodosilta se jossain Oulussa. Että mä en tiedä, miten se on joskus saatu rakennettua, mutta sinne menee ehkä auto. Tänne menee vaan sitten polkupyörät ja ratikka. Ja idea on se, että siellä Laajasalossa, niin siellä he asuu oikeastaan kuin joku reilu 20 000 ihmistä. Joku voisi miettiä sitä, että mitä tämä 500 miljardin investointi 20 000 ihmisen osalta, niin se on niin kuin 10 tonneja per nassu, mitä kaupunki vaan niin kuin heittää rahaa omasta taskustaan. Ja sitten jos miettisi vaikka niin kuin näitä ihan pelkät korkokulut jostain 4 pinnalla tästä 500 miljardin investoinnista, niin sieltä pitäisi se lipun hinta, kun sä ylität sitä siltaa pitkin, tuut sä niin kuin polkupyörällä tai ratikalla, se pitäisi olla varmaan femman per laaki, kun sä saavut siihen sinne kaupungin puolelle. No joka tapauksessa... Niin ei montako ihmistä siinä menee sen sillan yli. Mutta tämmöisiä niin päättömiä
investointi sitten loppupeleissä pitää tehdä sitten, kun saadaan tämä masina jollain tavalla niin kuin hyrräämään ja meillä on muka rahaa, mitä me voidaan splässätä. Nyt voisi ehkä keskittyä sitten siihen, että joko niin kuin parantaisi oikeasti niitä palveluita, oikeasti, eikä mitään tämmöisiä niin kuin näennäisinvestointeja, tai sitten niin kuin palauttaa sen alhaisempana veroäyrinä helsinkiläisille ja karsis näitä juttuja, esimerkiksi mitä sitten tehdään vaikka täällä Linnankatu 2. Nyt sille pitäisi tehdä jotain. Sä voit joko sillä tavalla, että sä voit tehdä siitä määräaikaisen, kertoa sitten, että tämä on oikein tämmöinen niin kuin palkintopytinki, että tänne pääsee aina tietty lottovoiton saanut helsinkiläinen tietyksi määräajaksi. Sitten se päättyy ja piste. Sitten pitää muuttaa pois. Toinen vaihtoehto on, nyt on paljon myymättömiä kämppiä, mulla on rakennusyhtiöllä tällä hetkellä, niin sä voisit tehdä jonkun swapin. Toi on niin kuin 10 tonnia per euro, 10 tonnia per neliö, ton arvo heittämällä, niin siellä on nyt 5 tonnia per neliö myymättömiä kämppiä. Sä voisit saada tuplamäärän vuokrakämppiä sille Hekalle tekemällä tämmöisen swapin. Vaihta sitten Linnankatu 2 johonkin muihin kämppiin, jotka on niin tällä hetkellä rakennettuja niin, vapaana. Että se periaatteessa vaan niin mahdollistaa sitten Hekalle. Että rakennusyhtiö vaihtaa vähän niin kuin kämppiä yhdeltä alueelta toiselle. Niitä rakennusyhtiö ottaa vaikka hetkiseksi remppaa ton Linnankatu 2 ja tiedät, pistää sen jälkeen. Niin kuin, sehän on just niin rempattu. Niin. Vuonna 1997. No joo, vähän tiedätkö Maali seinää ja homma. Tässä on tämä pointti, että Helsingin kaupunki on olemassa kaikkia helsinkiläisiä varten, ei valittuja helsinkiläisiä varten. Ja näin ollen nyt sitten, kun ei tehdä markkinaehdosta toimintaa, niin se tarkoittaa sitä, että veroäyri on korkeampi. Jos halutaan auttaa ihmisiä asumaan Helsingissä sillä tavalla, että auttaa niin kuin ihmisiä, että niillä on varaa asua Helsingissä, niin yksi on se, että kaavoitetaan tarpeeksi, eikö niin? Annetaan niin kuin gründereille niin kuin tilaa rakentaa niin kuin sinne, tänne ja tonne niin kuin kämppää, niin että sitä kämppää on niin kuin kaksinkertainen määrä asukkaisiin nähden, niin katsotaan, että tuleeko ne asuntojen hinnat alas. Tässä niin kuin taustallahan on se, että Helsingin kaupunki on ollut niin hemlevetin hidas tässä kaavoittamisessa viimeiset 30 vuotta, että tämä on niin kuin ihan itse aiheutettu juttu tämä. Se on se yksi juttu. Sitten se toinen on se, että tehdään järkevää markkinaehdosta toimintaa, josta Helsingin kaupunki saa niin kuin hyvät tuotot ja lasketaan sitä asumisen veroa, siis asukkaiden veroa, mitä helsinkiläiset maksaa kaupungille. Vedetään se nollaan, niin kas kummaa, jengillä on vähän enemmän fyrkkaa, millä tällätä. Se on niin kuin toinen keino. Siis tällainen, että omistetaan jotain kämppejä ja annetaan niitä pois niin kuin hyväveliverkostolle, niin sehän kohdistuu vain joihinkin valittuihin ihmisiin. Tähän sitten tällaiset jotkut äänet, niin ne heittäytyy tyhmiksi ja sanoo, että onko tämä niin kuin jotain, että eikö niin kuin pienituloiset, onko ne jotenkin huonompia ihmisiä, että eikö niitä haluta niin kuin omalle takapihalle. Ei tämä liity siihen millään tavalla. Me puhutaan ihan puhtaasti pelkästään tästä niin kuin taloudenpidosta tästä asiasta. Omasta mielestä, niin kuin mun elämän kokemuksella, niin fiksuja ihmisiä löytyy niin vähätuloisia kuin suurituloisia, ja mulkvisteja löytyy ihan yhtä lailla niin kuin joka segmentistä. Et se ei niin kuin sitä tulomäärää katso. Sori vaan. Ja tämä rahapodi, me puhutaan pelkästään näistä niin kuin rahaan liittyvistä asioista. Ja siinä mielessä tämä Helsingin kaupungin ja vastaavien kaupunkien tällä tyyppinen tekeminen on niin kuin siis ihan täysin edesvastuutonta. Helsingissä tämä on näin, koska vasemmisto, demarit ja vihreät, niin niillä on enemmistö kaupunginhallinnossa ja ne äänestää läpi ihan mitä vaan tällä hetkellä. Ja se on ja vaikka siis ottamatta kantaa siis yhtään mihinkään politiikkaan muuten, niin puhutaan taloudenpidosta, niin tämä tällainen tekeminen on edesvastuutonta. Miksi tällaista niin kuin tehdään? No, sitä voi itse kukin tykönänsä pohtia, mutta taloudenpidollisesti tämä on edesvastuutonta tekemistä ihan täysin. Kuuntele hei, mä innostuin siitä, kun meillä kävi se YT-toimari täällä. Joo. Ja vähän tein semmoista skauttausta siitä, että kun nyt on paljon myymättömiä kämppiä ympäri Suomen, että mikä on tämmöisen uuden kämpän neliöhinta,
mitä niistä pyydetään. Niin. Että oli semmoiset käytännössä niin kuin pienet kaupungit vähän tuolla pöndellä, että sanotaan näin, että semmoinen 3,5 tonnia oli semmoinen kerrostalokämpän niin kuin pyyntihinta siitä uudesta kohteesta. Eli se on periaatteessa se rakennuskustannukset 2,5. No 3,5 tonnia oli ne pyyntihinnat, millä niitä on joskus myyty, mutta ne ei ole mennyt kaupaksi sitten. Et pyyntihinta, eli suhtautukaa siihen niin kuin varauksella. Niin. Ja nämä oli usein omalla tontilla, ja totta kai pienessä kaupungissa se lokaatio voi olla vaikka kuinka hyvät näkymät, että se ei ole tungettu keskelle jotain lähiötä semmoiseen niin sumppuun. Sitten mennään seuraavaan paikkaan, tulee tämmöiset kasvukeskukset, eli tyyliin niin kuin pienemmät kaupungit, mutta jotka asukasluku kuitenkin kasvaa. Siellä on Kuopiota, Lahtea ja tämän tyyppisiä, ehkä Oulu. Niin siellä se oli suurin piirtein 4 tonnia rakentamisen kustannukset. Ja sielläkin usein oli se, että siinä sait vielä omalla tontilla olevan kämpän. Okay. Ja tarkoittaa sitä, että se vastike, mitä sä maksat siitä kämpästä sitten, pois lukien nämä lainanlyhennykset, niin se oli ihan niin kuin siedettävällä tasolla. Se on niin kuin lähellä nollaa, koska se on uusi talo ja... No 2 euron luokkaa sitten. Niin, 2 euron luokkaa, 2-3 euroa ehkä siinä. Että siinä on ne per 4. Isännöitsijän kulut ja sitten lämmitys ja ei paljon muuta niin kuin kuuluu siihen. Sitten seuraava etappi oli ehkä se, että Tampere ja Vantaa. Sitten puhuttiin jo siinä 4-5 tonnin haarukasta. Eli ja siinä vaiheessa tuli myös kuvioihin se, että se oma tontti katosi. Sieltä tuli sitten vuokratontti tilalle ja se vastike, se kiihdyttää jo reippaasti ylöspäin. Siis ihan tämä kuukausittainen vastike, mihin on sitten leivottu sitä tonttivastiketta ja tonttivuokraa, niin, ja lämmin vettä, sähköä, talkkaria. Ja huomioitavaa myös sitä, että myös se neliöhinta, niin se vähän niin kuin pomppaa sit siitä jo, että ei ole enää niissä pienissä kasvukeskuksissa, ollaan vähän tämmöisissä isommassa kaupungissa. Ja sitten siellä huipulla oli sitten Espoo ja Helsinki. Ja täällä rupesi olla se, että minimi rupesi olla se 5 tonnia. Et alle 5 tonnia ei oikein löytynyt mitään luukkuu helpolla katsanolla tässä. Ei, kun sun tonttimaa on kallista. Ei kuuntele. Ei tässä ole kyse siitä, kun se on vuokratontilla. Se on vuokratontilla. Se tonttimaa on periaatteessa ulkoistettu tästä kuviosta kokonaan. Okay. Tässä on vaan nyt, että Helsinki Espoo lisää tähän hommaan, koska mä haluan niin pysähtyä nyt tähän ja mä kerron tämän jutun. Me vähän sivuttiin sitä siinä YIT-jaksossa. Että jos mietitään nyt sitä kerrostaloa, se on tehty Kokkolaan 3,5 tonnilla tai sitten Helsinkiin minimi 5 tonnia. Ne on tullut samalta tehtaalta ne betonielementit. Ne on tiilet, mistä on tehty ulkovuoraus, tullut samalta tehtaalta. Kuljetuskustannukset voi olla jopa Kokkolaa pidemmät kuin Helsinkiin sieltä tehtaalta. Mistä mä tiedän sitä? Tuskin hirveätä eroa tässä. Ne kasaa reissutyöläiset, jotka tulee pistää sen kasaan. Se on ihan nyt sama, meneekö ne nyt sinne niin kuin Kokkolan lähialueelta Kokkolaa vai täältä jostain niin kuin Uudenmaan lähialueelta tänne. Tuskin siinä on ihan jäätävää eroa kuitenkaan niin kuin heidän tuntihinnassaan. Ja sitten ikkunat samalta ikkunatehtaalta, katto samalta kattotehtaalta. Et tässä on, ja tontti, se on vielä niin kuin vuokratonttina, siinä ei pitäisi periaatteessa olla sitä vuokratontikustannusta, mutta totta kai jokainen rupeaa repiä sitten täällä Helsingissä niitä omia katteita, puhaltaa tätä kuplaa kasaan, niin yhtäkkiä käykin sillä tavalla, että se onkin sitten vaikka niinku 6-7 tonnia se hinta, ja se onkin jo tuplat siihen, mitä se Kokkolassa on omalla tontilla se kämppä versus täällä Helsingissä vuokratontilla se uusi kämppä. Ja käytännössä, jos niinku vertaisi sitä, että kukaan ei usko siihen, että se olisi laadullisesti heikompi se Kokkolan kämppä. Siellä on laatotetut kylppärit ja niinku parvekelasit. Sama rakennus. Sama rakennus, mutta se on vaan niinku tuplahintainen täällä. Ja tässä on vielä se, niinku se tonttiero, että sä saat niinku riasakses hemmetin kalliit ne vuokratontin kustannukset täällä Helsingissä. Ja nyt kysytään sitä, että mistä tämä johtuu? Sä heitit nyt se kaavoituksen tähän. Toi on semmoinen samanlainen vakioratkaisu, kun kaikki on huutanut kohtuuhintaista rakentamista. Niin tämä on se, niinku se ongelma, mitä pitäisi niinku purkaa tässä. Että pitääkö se ahtopaineella jonkun alkaa rakentaa? Onko se Helsingin kaupunki? Pitääkö Helsingin kaupunki itse rupea gryndaamaan niitä kämppiä niin kuin hikihatus tänne? No ei kai se nyt ole Helsingin kaupungin tehtävä. Sen lisäksi,
että tonttimaa on kalliimpaa, olkoonkin, että se on sitten vuokralle, joo, se on niin kuin lisää, mutta sitten se työmaakin on kalliimpi, koska täällä on ahdasta ja niin kuin logistiikka ei pelaa ja sun täytyy periaatteessa ylläpitää työmaata sen rakennuksen samassa paikassa, mihin se rakennettava rakennus tulee, eli se on niin kuin aikamoinen, niin kuin, että se on niin kuin hankalampaa rakentamista, mutta ei se välttämättä siltikään niin kuin perustele. Niin kuin se voi olla kustannustehokas rakentamista. Mietin nyt sillä tavalla, että täällä jos tehdään vähän isompia kerrostaloja, Kokkolassa tehdään vähän pienempiä, niin pieni yksikkö voi olla niin kuin kalliimpi rakentaa kuin tämmöinen isompi yksikkö kerralla. Mä en osta tätä juttua. Tämä on nyt tehty sillä tavalla, että tämä masina ei niin kuin toimi yhtään millään, koska jos nyt otatte tämmöisen vastavalmistuneen kämpän ja katsotte ihan pelkät kustannukset nyt siitä vaikka niin kuin 4 pinnalla tästä lainasta, siis että jos sä rahoitat sen velkarahalla, plus sitten nämä tonttivastikkeet ja nämä yhtiövastikkeet, mitä se tekee kuussa, niin se on jo pelkästään ne ilman lainan lyhennyksiä, niin voi olla, että sä saat halvemmalla vuokrakämpän täältä, kun se joku uuden kämpän juoksevat kustannukset käytännössä ilman mitään näitä niin kuin pääomaa liittyviä juttuja. Niin, ja sitten katsotaan tämä tutkimus. Täällä ei ole kohtuuhintaista asumista tarjolla, varsinkaan lapsiperheille. Että jos täällä ruvetaan jotain porukkaa suosimaan, niin se pitäisi olla lapsiperheet. Eli nyt jos niinku pitäisi melkein kaupungin viskaali kiertää Linnankatu 2 ja pimputtaa ovikelloa, että katsoa, että onko siellä lapsiperheitä. No ei ole lapsia. Tiedätkö, täällä on kaupungin hallinnosta porukkaa vaan niinku asumassa täällä sitten, kun osasi olla oikeassa aikaan hereillä siinä vaiheessa. Ei me tiedetä, mutta tämä kuulostaa vaan niin hauskalta, että siellä, mitä jos siellä paljastuskin, että ne olisi jaettu sitten jollain vähän niin kuin ihmeellisellä metodilla ne luukut sieltä. Who knows. Mutta siis niin kuin, jos oikeasti halutaan jotain ihmisryhmää suosia, niin olisiko ne lapsiperheet semmoinen, että ne menisi kaiken ohi? Koska niin kuin nykyisessä tilanteessa niin tämä kohtuuhintainen asuminen, eihän sillä ole mitään chanssia järjestää sitä niin kuin markkinaehtoisesti. Siis, jos... Mut siis, ja sitten toisaalta lapsiperheidenkin kannalta niin Helsinki on tehtyjen päätösten takia niin helvetin epäkäytännöllinen paikka asua. Mutta sitä ei voida fiksaa tällä tavalla. Ei voikaan, mutta mä sanon myös sen, että se niin kuin sillä on vissi merkitys, että kun kaikki tehdään todella hankalaksi. Jossain määrin, mä oon oppinut, mä käsin ylös erheen merkiksi. Keväällä mä olin niin pääkiehu siitä, että Espasta suljettiin kaista. No mun kokemuksen mukaan niin tavallisesti niin me päästään nopeammin Katajanokalta Länärille nyt, kun se yksi kaista on suljettu, kuin ennen kuin se suljettiin. Kaikki välttää sitä nyt vai? Kaikki välttää sitä. Ja mä en ole vaan ymmärtänyt sitä, että kukaan viitsii lähteä jostain Itä-Helsingistä ajaa Helsingin läpi Pohjois-Espan kautta. Siis ei käynyt mielessä, mutta siis näin on vissiin käynyt. Ja nyt kun se on laitettu se kaista kiinni, niin ne ei enää tuu. Ja nyt täällä niin kuin helsinkiläinen pääsee hurlumhei ajelemaan. Niin kuin, mä olin väärässä. Tässä tämä esimerkki niin kuin ammentaa itsensä niin kuin Amsterdamin keissistä, mikä pidetään lainausmerkeissä autoilijan kannalta maailman parhaimpana kaupunkina, koska kaikki vaihtoehtoiset liikkumismuodot on niin paljon parempia, että silloin kun sun oikeasti tarvitsee ottaa se auto alle, niin siellä ei ole mitään muita autoja liikenteessä, niin sä pääset tosi helposti ja sujuvasti menemään. Fine, mutta ihan yhtä lailla perheellisen, niin kuin jos sulla on perhe, 2 lasta, harrastaa asioita, sä käyt töissä, sun täytyy käydä ruokakaupassa, sun muuta, niin eihän se ole niin, että jos mä lähden, niin kuin leikitään nyt tällä tavalla, että mun pitää mennä ostaa itselleni kalsarit, niin mä otan totta kai ratikan tästä, mä kävelen niin kuin himasta alas, menen ratikasteissille, otan sen ratikan sinne tai kävelen sinne Stokkalle, ostan ne kalsarit, tulen ratikalla takaisin. Mutta tyypillisesti, niin kun sä ihminen liikkuu arjessaan, niin eihän se matka ole tollainen one way, niin kuin, yhden kohden matka, vaan kyllähän se niin kuin tyypillisesti on näin, että kun mäkin tulin tänne, niin ensin mä vein mun lapsen kouluun, joka on jossain, ja sitten sieltä mä tulin tänne, ja sitten täältä kun mä lähden, niin mä lähden jotain kautta
niin kuin mä menen niin kuin parturille, joka on jossain se toisella puolella kaupunki ja sitten himaan. Tällainen niin kuin arkirundi, niin sen pystyy ihan hyvin hoitaa niin kuin, siis kävelee ja julkisilla, vaikka siis joutuu vaihtaa ja näin, mutta siis tämähän menee ihan nätisti. Et sulla ei ole autonkuljettaja? Ei ole sitä Rollsia eikä sitä autonkuljettajaa. Mutta sitten auta armiassa, jos sun täytyy lähteä duuniin ja se julkisilla se kestää tunnin, mikä helposti on se niin kuin the case, niin sä otat sen auton alle. Sitten kun sulla on se auto alla, no okei, mä heitän sen lapsen tonne koululle, ajan sillä autolla duuniin, tuun Lidlin kautta, käyn ostaa sieltä niin kuin viikon muonat, haen lapsen isovanhemmilta, jotka haki hänet niin kuin koulusta sillä autolla, totta kai, ja sitten mä ajan himaan. Ja tämähän on ihan perusteltua auton käyttöä. Ja sitten jos se lapsi vielä sen jälkeen, kun pitää mennä jonnekin kauas harkkoihin, tai se isovanhempien sijasta on jossain harkoissa, pelaa lätkää, tolkuton kassi, varusteet, niin ethän sä ihan oikeasti, et sä sitä millään niin kuin boksifillarilla lähdet jostain ratikalla. Jostain niin kuin Meelansista tai jostain Pasilan takapajukolta niin kuin kuskaa niin kuin räntäsateessa tai talvella. Niin kuin, älkää niin kuin edes yrittäkö väittää jotain tällaista. Ei se toimi. Ja jos sitten joku, siis varmasti löytyykin sekin faija tai äiti, joka oikeasti tekee näin, niin kuin hat off, niin kuin tosi hieno homma, mutta siis keskiverto helsinkiläistä tällainen tekeminen ei kiinnosta, niin jos helsinkiläiselle tehdään autoilu täysin mahdottomaksi, niin nehän lähtee vetämään. No mutta hei, tuossa tutkimuksessa on kerrottu, että ketä täältä lähtee? Lapsiperheet lähtee pois. No totta kai, ja tämä oli se pointti. Ei se välttämättä liity tuohon niinku vaikeuteen. Jos porukka haluaa kaupungin keskustan tai keskustan lähellä. Tämä on kallista ja epäkäytännöllistä. Okei, no kuka ei lähde? Se epäkäytännöllisen vielä ehkä kestää, jos haluaa asua siellä, mutta jos se on vielä kallista, niin se voi olla mahdotonta. Totta kai. Niin, mutta nyt jos me mietitään nyt tätä esimerkkiä, että Suomessa pystyy rakentamaan 3,5 tonnilla, siitä se on hyviä esimerkkejä nyt, niin me nyt tarvittaisiin nyt tietoa siitä, mikä täällä mättää, mitä tarvittaisiin, että täällä voisi rakentaa sillä 3,5 tonnilla. Se kuulostaisi vielä sillä tavalla, että se toisi sitä rimaa lähemmäs normaalin, keskimääräisen, keskituloisen helsinkiläisen saataville, että siihen olisi mahdollisuus päästä jollain aikavälillä, tai lapsiperheet ylipäätänsä sitten, että niinku saisi sen isomman kämpän, että täällä voisi jäädä tänne, täällä voisi asua, ettei käy sillä tavalla, että on tämmöinen hitas systeemi, että sitten vaan arpa lappuu sisään, ja jos sulla käy hyvä munkki, niin ei muuta kuin kämppä vuokralle vaan sitten, että sulla olisi tarkoituskaan asua siellä. Että saatat sen hyödyn itsellesi, etkä sitten sillä tavalla, että kaupunkikin siitä jollain tavalla hyötyisi. Mutta nyt on se ongelma, että kuka tahansa tietää, että jos sä myyt nyt tällä hetkellä Helsingissä 3,5 tonnilla jotakin, niin se kuka sen ekana ostaa, niin se pistää sen kaupaksi 6 tonnilla markkinahintaan ja ottaa liiveihin sen voiton. No miten tämä pystytään nyt tekemään sillä tavalla, että kaupunki pystyisi palvella näitä kaupunkilaisia kohtuuhintaisella kämpällä, ettei sillä tavalla, että se menisi aina vaan jonkun liiveihin, se ei menisi edes kaupungin liiveihin, vaan että niinku, jos kaupungilla on jotain assettia, niin se ei niinku luovuttaa sitä alihintaan. Että onko nyt sillä tavalla, että kaupungin pitää itse tulla gryndaamaan ne, ja sitten kun se on itse saanut gryndattua ne 3,5 tonnilla, niin se voi pitää vuokrat niistä kämpistä sillä levelillä, ettei sun tarvitsisi omistaa sitä, mutta sä saisit halpoja vuokrakämppiä. No siis, tai joku muu ratkaisu tähän. Tällähän on vastaus. Tämähän ei ole Amerikan temppu. Tämähän on ihan siis... No mikä se vastaus on? Kysynnän ja tarjonnan laki. Eli lisää. Niin. Ja jos kaikki haluaa asua Kaivarissa, niin rakennetaan sinne pilvenpiirtäjää 700 000 helsinkiläiselle. Kaikki voi muuttaa sinne. End of ongelma. Se ongelma on se, että jos kärjistetysti, ihan oikeasti, jos kaikki haluaa asua siellä Kaivarissa, niin vedetään sen, niin kuin rakennetaan sinne kaupunginosa, jossa kaikilla on merinäköala, tolkuttomat pilvenpiirtäjät, ja sinänsä voi olla, että kukaan ei sitten enää halua asua siellä, mutta siis niin kuin, tämä on niin kuin pointtina, että siitähän tässä on kyse. Ja toisin sanoen, jos vähän niin kuin maltillistetaan tätä esimerkkiä, niin se tarkoittaa sitä, että Helsingissä on tarpeeksi haluttavia asuinalueita, joissa ihmiset haluaa asua, ja täällä on niin kuin
jos tänne on mä en nyt tiedä paljon Helsingissä asukkaita, 500 000, 650 000, jos ihan puhtaasti vain Helsinkiin katsotaan. Okei, 650 000, niin rakennetaan sitten ne 200 000 ihmiselle tosi kivat asuinalueet jonnekin, ja that's it. Niin sitten jos täällä on enemmän tarjontaa kuin on kysyntää, että täällä on niin kuin patologisesti tyhjiä kämppiä, niin katsotaan, jos nämä hinnat alkaisi tulla alas. Tulisikohan ne alas? No totta hemmetissä ne tulee alas. Sitten joku alkaa huuttaa, että no joo, mutta kun ei ole aluetta ja tekin jauhaatte sitä Malmista, niin ensinnäkin se Malmin lentokentälle on todettu, että sinne voi rakentaa ja siellä voi pyörittää sitä lentokenttääkin samalla, että tämä ei niin kuin se argumentti. Mut jos me leikitään, että jos katsotaan niin kuin Helsingin kaupungin aluetta Google Mapsilta, niin sehän on niin kuin metsää täynnä. Sori vaan. Se on, niin kuin, täällä on niin kuin vaikka kuinka helvetisti metsää. Mutta jos me nyt leikitään sillä, että se ei ole metsää, vaan eikä sinne voi rakentaa, niin rakennetaan tällaisia ponttonikortteleita tuonne Etelä-Satamaan. Laitetaan nämä Ruotsin laivat mäkeen sieltä Länsi-Satamaan ja jonnekin ja vedetään sinne niinku tällaista niinku 3-kerrosta ponttonitaloa täyteen. Sellaistakin on tehty. Ei siis niinku, ja sitten jos näkymät kismittää, niin hinataan ne jonnekin muualle ja kytketään niinku kaupungin tekniikkaan kiinni. Eihän siinä mitään. Mut siis se pointti on se, että se ratkaisu loppupeleissä, vedetään toinen esimerkki ihan niin kuin äärilaitaan. Sanotaan, että täällä on 2 kertaa enemmän tosi makeita asuntoja, joissa kaikki haluaa asua, kuin mitä on asukkaita. Miten sä luulet, että käy myyntihinnoille ja vuokrille? No kukaan ei taas halua sitä romahdusta, että tämä pitää olla jotenkin hallituta ratkaisu. Ei, mutta pysähdy nyt tähän. Sanotaan, että täällä on 1,5 miljoonaa asuntoja, joissa kaikki haluaa asua. Ja täällä on asukkaita 750 000 siinä vaiheessa. Niin, tämä on joku kummituskaupunki Kiinasta sitten. Onko täällä halpaa asua vai onko täällä vielä kalleimpaa? Oikeasti. Kumpaa tämä on? Mutta kuka tyhmänä tekisi tämän investoinnin sitten? Ei, mutta siis oikeasti. No halpaa. No halpaa, just näin. No jos Helsingin kaupunki haluaa kyntää rahaa johonkin, niin ei kannata lähteä suunnitelmatalouteen. Ei kannata lähteä niin kuin sanomaan, että tolkut on jono, täällä on tällaisia Jugendlinnoja, sinä pääset sinne asumaan, jotkut harvat, vaan sitten tehdään niin, laitetaan nämä kaikki kämpät markkinaehtoisesti vetämään, pyöritetään Helsingin kaupungin taloutta markkinaehtoisesti ja tehdään yksi tällainen iso suunnitelmataloudellinen muuvi. Eli gründataan niitä taloja tänne, että meillä on 1,5 miljoonaa asuntoa, jotka on kivoilla asuinalueilla. Asuinalueet tehdään kivoiksi ja täällä on tuplatarjonta kämppiä suhteessa asukkaisiin. Niin tuleeko ne hinnat alas, Miika? No ne tulis, mutta tulisiko paljon? Aika paljon. Miten paljon sä luulet, että ne tulisi? Tonttiin. Ihan tonttiin. Vuokratonttiin. No vaikka vuokratonttiin asti, joo. Kyllä. Sitten tämä olisi, niinku, ongelmaa ei olisi. Ei siis niinku, minkäännäköistä. Ja me voitaisiin ottaa niinku, työperäisiä maahanmuuttajia tänne heti seuraavana päivänä sen 750 000. Niin. No tuossa on estimoitu, että se on noin 7 000 tulisi vuosittain Helsinkiin porukkaa lisää. Ja periaatteessa, jos uusi kämppi rakentaa niin kuin nykyhinnolla, vaikka kuinka halvalla saisikin, se olisi 100 tonnia per nassu, niin se olisi niin kuin 700 miljoonaa vuosittain pitäisi jonkun pistää nyt näihin, että edes niille riittäisi niin kuin kämppiä. Ja Helsingin kassa ei riitä tähän mitenkään. Sen takia niitä on aina vivutettu jostain niin kuin muita keinoja käyttäen, valtioapuun huutaen, korkotukihommia hyödyntäen, koska Helsinki ei sitä ainakaan omasta kassasta tätä gründausta voi mitenkään tehdä. Mutta mä sanoin, että tätä voitaisiin jatkaa ikuisesti, mutta tämä kohtuuhintaisen asumisen dilemma, me tarvittaisiin nyt siihen joku, en tiedä onko se rakennusinsinööri, onko se joku yhteiskuntatieteilijä, kuka on semmoinen tyyppi, joka tietää, että miten tämä ratkaistaan. Pitääkö meidän kaivaa nyt jostain niin ne Lego-palikat esiin, tehdä se tyyppitaloja, mitä saadaan ihan törkeän halvalla tuotettua 2 tonnilla neliö, mutta onko semmoista insinööriä. Tai kelluvia kortteleita. Niin, sille, että onko semmoista tyyppi, joka ratkaisisi ne ongelmat, miten ne saataisiin tuotettua ja B jaeltua oikeudenmukaisesti siitä eteenpäin, että se ensimmäisen, kuka arvonnassa voittaa, niin se ei vedä niitä
etuja omaan liiveihinsä, vaan sitten tämä homma saataisiin jollain tavalla rokkaamaan. Sitä odotellessa tai sitä, että me kuullaan uutisia Linnankatu 2, että onko tämä saaga edistymässä mihinkään päin. Yes. No niin, kiitoksia tästä ja laittakaa palautetta ja ei muuta kuin sitten tiskiltä tilaamaan niitä syksyn trendijuomia. Juuri näin. Noniin, moi moi. Moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.